Hei, mä oon taas kaikille tervetuloa jälleen kerran takaisin Sly Cooperin pelin pari, tai toisena Sly Raccoon, Thievius Raccoonuksin pelin pari. Viimeksi jätin siihen, siitä muuten viimeksi aikaa, kun mä oon auttanut tätä oikeasti tosi kauan. Mutta me hoidettiin toisessa nämä kaikki paikat, ja nyt me ollaan menossa kohtaamaan tämä Panda Kuningas. Toisin sanoen, mennään katsomaan, mitä saa aikaan. Elikkä näin ja kiinni! Ja ui! Onneksi tää toimii näyttävästi tosi hyvin! Okei, koska Bendyhän sanoi, että chance oli, että me oltais voitu räjähtää tossa, mutta okei, hello! I see you carry Kane of Notorious Cooper Thief Clan. Have you come here for revenge? To steal back the Thievius Raccoonus? That was my plan at first. But now I'm more interested in putting an end to your avalanche extortion racket. Why should you care if I bury a few worthless village in snow? You are a thief, just like me. No, that's only half right. I am a thief from a long line of master thieves. While you, you're just a frustrated firework artist turned homicidal pyromaniac. Insolent child. You shall pay dearly for your disrespect. Still, pitääkö sun päästä vessaan vai miksi sä pompit noin? Mut sulla näyttää, että sulla on jo märkä spotti tossa sun housussa, joten ongelma on jo käynyt. Flame Foo! Flame Foo! Oho, okei! Sä kirjaimessa tarkoitat, että se on Flame Foo. Alright, alright. Ihan raossa. Oho, okei. Okay. Okei. Okay. Mä en tiedä, mitä sä sanot, mutta Okei. Mä veikkaan mun pitäis ehkä piiloutua noitten taakse, mutta ei mun tarvi. Mä oon vaan niin hemmetin hyvä väistelemään. Okei. Boink! Mä en tiedä edes yhtä oikeesti, dude, mitä sä sanot, mutta I really don't care, koska sun Flame Foo, niin hieno kun se... Oho! Okei. Okay. Okei, sä oot ihan sakli. Mikä sulla on niin? Siis sakli se... Muistatteko sakli se... Ihme... Sanokan. Boing! Niin muistatteko sakli krokotiilinaisen? Se voodoo krokotiilinaisen. Se on paljon hankalampi bossi kuin tämä. Tää on vaan vittu... Tää ei oo ihan sakli naurettava. Otappa siitä. Ota se sun märkäs läntti sieltä sun housuista. Your skill with that cane hei. Is unparalleled. Sly, I did a cross analysis of the metal used in that high-tech blasting vehicle, and it turns out it can only be found in one place. The Krakatoa volcano in Russia. That's got to be where we'll find the fifth member of the Fiendish Five. So get what you came for and let's get out of here! Gotcha! Retrieving the Panda King section of the Thievius Raccoonus gave me a chance to learn about my technically minded ancestor, Otto Van Cooper. Not known for his physical dexterity, Otto relied on vehicles to aid him in his criminal endeavors. Armed with his designs, I was sure Murray would be able to make some cool modifications to the team van. Okay. A frustrated Inspector Fox, having missed me coming down the mountain, threw the Panda King in jail, thus putting an end to his avalanche protection services and ensuring the safety of mountain villages throughout China. My gang and I took a little time off and did some shopping in Hong Kong. Thoroughly relaxed, we headed home to plan our next move. Se on hyvä, kun sun tapa käydä ostoksilla on varastaa. Oispa se niin helppo. Alright! Joo, eli nyt me nähdään, niin, no, hyvin kuvastaakin toi ton mapin freimikin tossa, että se on se Clockworkin naama, mutta tosissaan, joo, tää taitaa olla se viimeinen osio tästä koko pelistä. Totta kai tähän peliin ei missään vaiheessa ollut kovin pitkäkään, mutta... While looking over what little information I had on the final member of the Fiendish Five, I began to notice something.
In the four parts of the Thievius Raccoonus recovered so far, several of the pictures depict a shadowy owl-like figure, which looks very similar to the police images of the mysterious clockwork. Is this a strange coincidence, or is there something I'm missing? Mikään ei ole sattumaa. Sly Cooper in the Cold Heart of Hate. Koska nähtävästi Clockwork on vähän niinku robottilintu. Sly, the road to Clockwork's fortress is blocked. Do me a favor, shoot out that one. Whoa, check out all those mines. Jesus. Yeah, I'm on it. Ota ja rauso. Gotcha. Sori Muri, mä en sehtinyt kuunnella sun juttuja, koska mulla on vähän niinku kiire tässä ammuskella. Meillä on aika hukattava, koska Clockwork on kuulemma Big Bad Bitch tai jotain. Niin meidän pitää saada tää asia hoittu. Oho. Yllättyneitä nolla, oho. Oh god. Please, osu. Come on. Ah, tälkeen tulko lähelle. That's no tower, it's a giant death ray. Sly, take out those rocks or we're in trouble. What the fuck, siis niinku, hetkonen, seis niinku. Se on luonut saakeli vaan niinku, se on luonut sellasen niinku, no tää onkin, tää on Sly Cooper peli, mut se on luonut niinku kuoleman säteen oman näköisen torninsa, koska tottakai, koska mikä se muukaan pahis olisi, jos se tekisi omasta naamastaan tuhon säteen. Oh god, lisää miinoja. Musta tuntuu, että Clockwork ei halua meitä tänne. Musta tuntuu, että Clockwork on silleen, että hei. Oh god, mitä nää on? Okei. Okay. Mun pitäis niinku hoilla nääkin. Jo on reissu, hei. Mä luulin, että olisit voinut peitellä tehdä tästä enemmän tämmösen niinku tankkiammuskelua, eikä tämmöstä pikku machine gunin. Semmonen kunnon ydinpommin räjähdykset tulisi tästä pelkästään. Minusta se olisi vähän niinku parempi. Ah! Jesus. Teitä on niin paljon, niin mä en edes näe puoliskaan, kuka teistä yrittäis hyökätä mun päälle. Okei, okay, sieltä tulee. Ah! Onko näitä kerrasta hittiä, sit se on done. Mutta ekalla! Aha, oh yeah. Ekalla meni. Doesn't look tall enough for the turret to make it all the way through. Tää oli vähän kiusallinen siirtymä. We've got to get through that security door on the far side of the cavern. The only way to unlock it is to analyze at least. Mikä mikä vappi? Would have been easy to get at them if Murray hadn't thrashed our new turret. Yeah, won't be a problem. I can hack the computer's connection coupling so they'll fall to the ground. Then Murray will have to run over them with the van. Okay, and Murray, remember to use our new battering ram by hitting the square button if anyone tries to keep you from those computers. Mikä on tää biisi? Vittu miten boppi? There are only 119. Oh god, eli mitä mä teen? And these fire slugs seem intent on okay. Jaa, mikä minä? Mulla on tämmönen... Blep. Come on, yeah bitches! Yrittäkää. Tää ainakin on niin tämmönen klassinen... Whoopish! Niin se mua edes naurattaa eniten. Se on vaan tämmönen klassinen tämmönen whopam ääni. Oh god! Miten te tänne tulitte? Ei! Tekö mukaan johatte minua? Ei, that's bullshit. Oh god. Hey, you son of a bitch! Stop! Oh god. Hey, come on, so mun on saakeli. Yrittäkö? Tämä kaveri voisi olla vähän tota laajempana, kauempana. Oh god. Yeah, bitch! Ette sä oikein kukaan annasta mitään. Yeah! Ei! Ja se onkin rumilus! Hey, come on! No mun! They're mine things! Minun jutut! Stop! Nähä vitti voittaa mut kohta. Ei saakeli. Mä otan kaikki tästä. Bitch! Oh, come on! Miksi
Miksi se osuu teihin koko ajan? Ei! Tämä on enää kolme. Ei! Chocolate, kolmas! Ja voit keskittyä sun Bentley, kun tää biisi on niin kova. I think it's time for some Cooper thieving and sabotage. Don't you think, Sly? Mitä? Nytkö me päästään tekemään niinku Slyn pelaamistyyliä? Tää onpa kiva. Mä en edes muista, että tää kenttä on tän tyyppinen. Okei. Okay. Oho. Careful, Sly. Terve. Tiles are booby trapped. You better get out of there. Hold on. That's Carmelita. She looks trapped. Serves that cop right. She's been dogging us from the start. It's just a misunderstanding. We've got to free her. Are you crazy, Sly? Clockwork probably stuck her there to trap you. But if I don't do anything, Carmelita's doomed. Besides, stealing just won't be any fun without her. Sly, your ridiculous raccoon logic sends shivers up my shell. But if you're determined to go through with this, that barrel will undoubtedly help, though I have no idea how you'll get up there. Dude, a spire jump here, a rail slide there. I've done this a million times. Gotcha. Mutta hei, Bentley, sun pitäis... Oh god! Mä en tajunnut siihen toisen sähkö. Ja mulla ei ole edes toista, ja sit okei, siis hetki. Mihin mä menen tästä? Tänne? Gotcha, hop. Niin Bentley, mä en tiedä miten sä et ymmärrä tätä asiaa, mutta siis Slyhan on vain kirjaimellisesti hyvin puutteessa, jos sanotaan näin hienosti, teitä lapsia ajatellen. Sly on hyvin pahassa puutteessa. Oh god. Hello? Sure. Voinko mä rikko nää? Haa! Mä rikko kaikki systeemit. Gotcha. Oh god! Voinko mä aloittaa tätä koko kentän alusta? Älä sano, että mä en voi aloittaa tätä kokonaan alusta. Oh, mä joudun tästä vaan. Kiitos luojan. Mä luulin, että mä joudun aloittaa sen saakelisen all the way back siitä ammuskelusysteemistä, koska se olisi ollut aika bitch, jos olisi sieltä asti joutunut jatkamaan, aloittamaan. God damn it. Come! Sly! Mä painoin hyppy ja mä painoin ympyrä. Mikä sulla on niin vaikeeta ymmärtää, kun mä painan hyppy ja ympyrä? Häh? Välillä mä oon sitä mieltä, että tää peli ei tunnu tykkäävän näistä inputeista. Sitä tää on huvittava, koska tää on eurooppalainen versio tästä pelistä. Ja silloin aikoinaan, kun oli Pleikkari 2... Oh, come on the fuck on! Kun oli Pleikkari 2... Taas! Se teki taas saman! Mä painan sitä ympyrä, mä hyppään! Come the fuck on, Sly. Niin tää pelihän on 50 FPS. Ei 60, koska... Silloisesti kaunissa Euroopassa, jossa olemme, niin Suomessakin niin kuin TV-thän oli kanssa 50 hertsisiä. Niin sitten ei pelikonsolitkaan ei niin kuin periaatteessa pyörinyt niin kuin isommalla frameratella kuin 50 hertsiä, koska se 50 hertsihän oli sit niin kuin periaatteessa niin kuin se framerate, millä se pyöri se TV. Niin, oh come the fuck on, really? Ihan sama. Mä oon täällä. Wait, hello? Minne mä oon menossa? Jos mä oon tässä, minne mä oon menossa? No ainakin sen mä rikoin. Mitä mä tällä teen? Ai niin ne valot! Doi, mehän ollaan tehty tätä aikaisemminkin tässä jo. Joo, ihan sama. Oh god! Mä luulen, että Tinderi kestäis. Mä luulen, että se on mun rikkoutumaton armorini, mutta eipä ollukaan. Ei ollukaan minun rikkoutumaton armori. Tiedätkö, mikä on rikkoutumaton armori? Mulla oli joku hyvä juttu, mutta mä kadotin se saman tien, koska mun ADHD-aivot ei pysynyt mukana. Tai sit mä oon vaan tyhmä. Sekin on hyvin paljon mahdollista. Jee, mä saatiin sitä onneksi elämä sitten sopivasti.
Kiitos siitä, että saatiin siitä yksi. Oh, come on! Mä en tajunnut tota! Eikä onks tää niinku nyt periaatteessa ihan turha tää? Mä, siis kun se yhtäkkiä ilmestyy toi valo tohon, vaan mä en niinku tajua, että se valo oli siinä. Elikkä tota, joo. Okay. Aaaaaah! Okay, fuck it. Siis tää kestää tää tynnyri. Ja sen takia mä kuolin, koska tää laseri osuu muhun. Ai. Joo, okei. Okay. Hei, nyt... nyt mä ollaan asiaa viisaampi, eiks jää? Come on! Come on, Sly! You suck! Tai okei, okay. ei Slyssa oo mitään vikaa, vaan se on pelaajassa se vika. Ja mä en ymmärrä näitä ohjaimia. Ja 50 hertsiä. Kuka hitto pelaa 50 hertsillä? Tai 50 FPS, ei kukaan. Typerä Eurooppa. Miksi sä olet niin typerä? Eikä nyt, no niin, nyt mä näen sen valon siinä. No niin, nyt se kamerakin kerkis mukaan. Vittu, että kävi muuten lähellä! Mä kävin muuten vähän lähellä! Mutta hyvä, nyt meillä ei ole hälytyksiä päällä, joten nyt me ollaan fine. Vaikka periaatteessa noi... Liikuks noi valot hitaammin? Ei, noilla valot ei liiku yhtään se hitaammin. Eikö se ole ihan... Koska noihan niinku kumminkin näkee meidät noi. Ei! Fuck. I'm dead. Alright, okay! Ei! Ja sitten taas saman virheen. Älkää huoliko, me päästään tästä joskus. Me opitaan joka kerta jotain uutta. Aina opitaan uutta. Musta tuntuu kyllä välillä oikeesti, että tää peli ei ota näitä mun inputteja sillä tavalla niinku mä haluaisin sen ottavan. Musta tuntuu, että se on vähän semmonen juttu. Hell yeah, boy! There we go, ja brrrrn. Pääsinkö mä ollenkaan tosta ilman, että mä hälyttäisin koko paikkaa? Mä haluaisin koittaa, mutta noi valot on niin nopeita kylläkin. Oh, come on. Ai! Oh, come on. Siis kun noi valot liikkuu niin saakelin nopeeta, missä vaiheessa tossa on niinku edes aukko mennä? You fuck you, peli. Mä pääsin! Oh, mä luulin, että mulla ei ollut enää jäljellä tätä saakelin apujuttua. Oh god, mä säikähin. Haa, mut hei, mä päästiin. Hei, Karmelita, oot sä ok? Gee. Sly Cooper, I should have known you were behind this. You got me wrong, Miss Fox. I'm here to rescue you. Niin, bitch. You sentimental fool. Empathy has always been the downfall of the Cooper clan. I knew this was a trap. Looks like I'm going to have to do some fast and furious hacking to shut down that gas before Sly's brain is turned to cheese. Jeez. Hyvä Bentley. Haven't had to do what this the fuck? Okay, I used the left analog stick to steer and the right analog stick to unleash my hacker code. Those green data packets need to be destroyed if I'm gonna get at the yellow security code. Ah, mun pitää noin vihreät rikkoa. Okei, onks täällä jossain vielä jotain vihreitä, hä? Level 3! What the fuck? Okei, pitääks mun vaan pikkupata se? Mun pitää vaan pikkupata se! Ah, no, bro! Level 3!
Oh god, hey, bro! Hei! Bentley's dead! Ai, Bentley on vielä yksi osuma! Oh god! Älä nyt Clockworkki rauhoitu! Come on, oh god, oh god, oh god. Ah! Clockwork, rauhoitu! Rauhoitu, please! Ota se kiinni! Oh, come on, mä sain sen! Juu, eikö se ollut viimeinen, joten fuck it. Okei, okay, niin mä tiedän, mitä mä teen. Mun pitää saada tää. Oh, what? Come on! Mä rakastan tää Bentley modeli, kun se vaan naputtaa itse. Sitten tulee napu, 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 napu. Gotcha. Okei, okay, pitää ottaa rauhassa, pitää ottaa rauhassa. Ai, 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 ai. What? Se kombotti mut. Juu, sanova bitsi, jätkä kombotti mut. Kui se kehtaa? Kui se kehtaa kombottaa minut? Ei, come on. Thanks! Yhdestä kuolemaa, jos Clockworkiin tohon ihmehäkkiin juttu osuu. Kiva. Ai, come on! Miks Bentley sun pitää olla tämmönen niinku bitch? Miks sulla pitää olla noin vähän vaan osumia, hä? Aikaisemmin vaan se väistellä hyvin tää Clockworkia. Minne tää nippu kautta osi? Kova, kova, ota siitä. Nice! Nice. Joo, kyllä, level 3. Woo! Noin tosta noin. Au. Siis et oo tosissas, toi tappaa kerrasta toi vittu toi punainen juttu. Voi vittu. Mitä järkeä mulla on olla HP:ta, jos se saakeli toi Clockworkin juttu tappaa yhdestä? Mitä hemmetin järkeä siinä on? Oh, come on! Teitin, miksi sun liikkuminen on tämmöstä ihme leijumista? I fucking hate this shit. Osu siihen, herra jumala! Voinko mä hoilat sut, Clockworkki? Näyttävästi en. No mä otan vaan tän itestä. Okei, Sami, ota vaan rauhassa, ota rauhassa. Ei mikään kiire, ei mikään kiire. Ihan rauhassa, rauhassa, relax, relax. Kun haet osu noihin, niin kaikki menee hyvin. Joo, hyvä, hyvä, rauhassa, relax. Älä ammu noita avaimia niinku kaikkialle. Ah! Fuck it! Oh, come on! Hyvä, ota se. Thank you. Kaks osumaa enää jäljellä. Tästä tulee olemaan pitkä aika ennen kuin mä saan tän. Varsinkin kun tää Clockworkin typer whateveri täällä pyörii. Level 4! Tää ärsyttää, kun tämä voi... Oh, come on! Mä voin ampua noita niinku avaimia niinku poikkeen. Dikkaa siitä, tosi hauskaa. Oh boy, oh boy. Ja kun mä en tykkää oikeastaan Bentleyn liikkuminen, tää on liian niinku floaty. Mihän kuinka floaty tää on. Se on liian leijuva. Ei! Saisinkö mä pistää vai sä mitään helää? Lisää helaa! Hei, mä saan lisää helaa. Ai niin, mulla oli toi ime hevosen kenkä. Älä! Oliko se siinä? I'm the best. No can stand Jesus fucking Christ. Okay, hyvä. Hyvä, Sly, oot sä hengissä. Sly, I was wrong about you. Break me out of this force field by smashing its base, and I'll make it up to you somehow. Aha, vai, mitäs meinaat, Carmelita, mitäs meinaat? Koska me tiedetään, mitä me meinataan. Nice! Go, Carmelita! Please, Carmelita, ammu Clockworkki suoraan bebuun. Sille pipiu, pipiu! Temporary truce. I don't get it, Cooper. I've hunted you for years, tried to throw you behind bars, but when you get a chance to leave me in a cage, you set me free. Mä arvostan tätä ääntä taustalla. Carmelita, we may be on opposite sides of the law, but you're not my enemy. Now, the homicidal robotic owl that built this death ray and nearly gassed us to death, that guy's on my list. I see your point. All right. Until Clockwork and his evil schemes are destroyed, I suggest we work together. Together at last.
No, you say! Oh, wait, we got shot. Wait, I need that cane. It's been in my family for generations. Don't worry, Ringtail. I'll cover you while you get it back. If you can, make your way to the top of the death ring. I stashed my jetpack there before Clockwork nabbed me. Now that we're a team and all, I need to leave your side. Hold on. This truce is only temporary. Once we beat Clockwork, I'm coming after you. Really? Well, maybe I'll give you a 10-second head start. Oh my. Okay, yeah. Ah, joo. Sorry, Slime, en ole oikein mukana. sorry, mä en ole oikein mukana. Nyt vaan mukana. It's all good. Miten sä menet niin nopeeta? Oh god! Nää liikkuu niin nopeeta nää systeemit, come on! Miten sä loikit? Okei, please, missä seuraava? Jesus Christ! Okei. Katso eteenpäin! Just näin. Come on. Missä seuraava? Okei, sä hyppäät sinne. Got it. Come on. You son of a bitch. Die. Come on. Okei, sä menet sinne, oh god. Slice, sä liikut liian nopeeta, mä en pysy perässä, mä hänetyskin pysyn murreen perässä. Sori, melkein ammuin sua, sori. Oh no! En mä tajunnut, että sillä perässä oli nyt vihuja, come on. Okei, mutta mä tiedän, että se tulee tuolta. Dai. Se hyppää tonne, joo. Sit tulee tuolta. Dai. Dai. Voinko mä ampua näitä valmiiksi? Voin! Paitsi tää peli oikein tykkää siitä. Gotcha, oh god, kattokaa mikä shotti. Niin missä tuli se tyyppi? Se tuli tän niinku takaa, eiks tullukin? Se tulee tuolta, joo. Got it. Oka! What? Ai, siinä on toinen reikä! Mä tajusin ton reijan aiemmin, mut sit mä olin vaan silleen, nope, ei se sieltä tuli. Come on. Mä rakastan, kun tää menee ihan sekaisin näistä tää. Okei, ensin mä ammun nyt ensimmäiseen tän suoraan, kun tää tulee täältä. Slice, älä tuu saakeli sit mun tielle. Toinen tulee tuolta. Se tulee vasta, kun mä ammun tää. Bitches! Come on! Vie tätä ampumista! Kun se ampuu tohon niinku tohon eteen, kun ne on sillä niinku ton sen kynnyksen takana, niin voi vii! Please sanoi, että se oli siinä. Thank you! Sink in peril. Oh, Jesus. Where's Carmelita's jetpack right where she said it would be? The magnetronic support field for the death ray got destroyed as you were making a run for your cane. You'd better hurry. This whole thing is about to fall apart. I'm on it. Okay, nice. Let's go. Alright, se tekee automaattisesti. Mun ei tarvitse tehdä yhtään mitään. Okay. Jälleen kerran automaattinen, sure. I'm fine. Outoa tehdä tollanen pelillinen kutskene, mutta it's okay. Aha, nyt. Ei!
toi tapa, millä toi vaan sukeltaa mahaa eilä tonne, niin that's funny. Okei, okay, niin mä tiedän. Tai mä tiesin jo aiemminkin, mutta tota, you know. Come on. Yes, thank you. Oh god. Okei. Okay. Oh god. Oh god. Up. Come on, sähkö. Miten kiitos. Ah, what the fuck. Ah. Oh god, Jesus, whoa. Oh god, oh god. Ah, mene nopeemmin, what the fuck. What the fuck, Sly. Mä aina mä painoin sitä ympyrä. Ah. Älä sä, että mä aloitan alusta, fuck me. Here we go, up, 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 up. Oh god, oh god, oh god, oh god, oh god, come on, sähköt. Miksi näitä tyhmiä sähkökenttiä on täällä joka puolella? There we go, okei, okay, okei, okay, mä menen tänne, oh god. Oh, oh, come on, come on! Typerät pyörimisen! Ylöspäin mennään, ei tää sähkökenttiä! Fuck you, mene pois, sähkökentät, hysh! Okei, okay, okei, okay, okei, okay, mä menen tänne. Sure. Okei, okay, hyvä. It's fine, it's fine, it's fine, it's fine, it's fine, it's fine. Nopeemmin, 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 nopeemmin. Come on. Oh god! Come on! Ei veti sähköket, sä teet yhden virheen ja sä oot ihan kuseessa. Ohoho! Sähköä! Liikaa sähköä! Liikaa sähköä, mikä pois tieltä! Hää? Minne mä menen? Minne mä menen? Tänne? Got it? Okei. Okay. Opas jännä. Opas jännä. Strange reunion. Okay, that jetpack is easy to fly. Use the left analog stick to aim and steer, and press the square button to fire its rockets. Oh god, mä vihaan, että on inverted. Sly Cooper, you have escaped my gas chamber and destroyed my death ray. Remarkable. You Coopers always find a way to beat me. Always? So that was you in the background of all those old pictures in the Thievius Raccoonus. How old are you? Perfection has no age. What? You're immortal? Revenge is the prime ingredient in the fountain of youth. I've kept myself alive for hundreds of years with a steady diet of jealousy and hate, awaiting the day when I would finally eclipse your family's thieving reputation. Sly! My missiles don't hurt him, but seem to create holes in his armor. Shoot into the gaps I create! Got it! Oh! Se oli nopea tota, joo, saaks mä nopeesti tehdä? Mä nopeesti tota tehdä, look up, aim up. Fly down. Joo. Eikö se ole näin paras? Joo joo, no nyt se tuntuu paljon paremmalle, joo joo. Yeah, gotcha bitch! Koetakin yrittää jotain. Come on, yes, nice! Go Carmelita! Carmelita, sä oot kyllä kunnon. Sä oot ihana, sä olet kaunis. Ja mä tiedän, että meistä tulee joskus kaunis pariskunta. Haha! Lopeta se lentäminen! Oh god, missä ammut? Mitä sä olit sanomassa, Clockwork? Mä dikkaan sen muuten äänessä. Ääni on tosi cool. Suoraan laavaan. En usko. No se on... Robot. You're so familiar with my family. You must have known my father had a son. If you hated the Cooper so much, why did you let me live when you stole the Thievius Raccoonus? Because I wanted to show the world that without your precious book, the Cooper line was nothing. Ah, well, there's where you're wrong. The Thievius Raccoonus doesn't create great thieves. It takes great thieves to create the Thievius Raccoonus. Enough, Sly Cooper. It ends here. I'll finish you like I finished your father. And the Cooper line will be erased and the only master thief will be Clockwork.
Miksi se, siis sä et voi olla kyllä kovin hyvä tota... What the fuck? Et voi olla kyllä kovin hyvä tota... Toi niinku... varas, koska sä oot kyllä aika iso ja... Varkatuille se vähän niinku pienemmän kokosi. God damn it. Mä oon pelottu, että mä en oo oikeassa kohdassa. Hyvä. Ai ai ai, kun sattuu! Onks mä oikeassa kohdassa? Mä en tiedä! Mä seuraan tätä mun crosshairia sekä et kertoo missä kohtaa mä oon oikeassa kohdassa. Hyvä. Ai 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 ai, kun sattuu! Mä en koeta juosta karkuun, dude. Et sä näet, mä ammun suoraan sun naamaa. Niin, mä en... Sure. On. Mä arvostan sitä, että robotti. Totta kai robotti joskus voi olla parempi kuin joku henkilö, mutta mä epäilen vahvasti, että se sun robottius on ihan paska. Koska sä häviät saakeli... Sä häviät niinku pussimäyrälle. Miltä tuntuu, hä? Oh god. Bentley, hyvä, sä et edes kerry sanoa loppu. Mä oon jo matkalla, I'm on it. Oh, come on! Mä painoin taas ympyrää! Peli, mä vihaan sua! Ja sun epäoikeudenmukaisuutta sitä. Oh, really? Mä aloitan tän kokonaan alusta. Oh, come on. Immortal. Sequence 7. Redirect energy. Mä vittu niin, oi oo, kun sattuuko, sun päähän! Oikein sulle! You will never, Clockwork is here. But I managed to snatch that last piece of the Thievius Raccoonus from Clockwork's claw. I had taken down each member of the Fiendish Five. Raleigh, Mugshot, Ms. Ruby, Panda King, and finally Clockwork. Mä olin unohtanut sen ensin. One by one and reclaim my birthright. Sen ihme, mä oon sammako. Of course, there was no way I could have gotten here without the help of my pals. I know this hasn't been easy for them, but they stuck with me through it all. Murray, boy, it took a lot of guts for him to get out in the field with me. I know he was scared, but he's got more heart than anyone I've ever known. And thank goodness for Bentley. Without his expertise, I'd have never found my way off that rooftop in Paris. A guy couldn't ask for a better gang of friends. Who could ever forget the lovely Carmelita? Looks like we're not going to be friends anymore. Now the Clockwork's death ray is out of commission. We're back to playing cops and robbers. I thought for sure she was going to slap the handcuffs on me right then and there. But instead, she was true to her word and gave me that 10-second head start. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. One. Ai, Carmelita, come on, girl! Herätys! No niin. Se ei se rakkaus teettää, Carmelita. You're stranded on a giant rock. But I knew it wouldn't be long before we'd see each other again. Ja siinä oli ensimmäinen Sly Cooper and Thievius Raccoonus, tai... Ei Sly Raccoon and Thievius Raccoonus, ja mikään myö tunnetaan se täällä. Eikö joo, Cooper oli kai joku paha sana jossain Briteissä tai jotain, niin Sly Raccoon oli tää peli, mikä niinku periaatteessa myö saatiin täällä, mutta Sly Cooper ja Thievius Raccoon, se oli siinä. Totta kai mä en sata rossannut, koska en edelleenkään ollut tarkoituskaan, mutta oli tää niinku, tää on kivan nopsakka pikkupeli. Siis niinku, eihän tässä siis kauan loppupeleissä menny. Mikä miten on? Just. Niin tota, onhan tää siis niinku... Vieläkin hyvä peli. Hyvä tasoloikkaa, mukavat mekaniikat. Vähän ehkä en tiedä, johtuuko se tästä pelkästään tästä. Vai johtuuko se siitä, että tää niin kun, tällä tavalla, miten mä tämän pelasin, vai johtuuko tää pelistä itsessä. Mutta välillä toi responsiivisuus noissa ohjelmissa, varsinkin siitä, jos sä hyppäät ja painat sitä ympyrää, että sun pitäisi niin kun magnetisoitua johonkin. Se tuntuu välillä hyvin
semmoiselle, mihin ei voinut luottaa oikein. Niin tota, mutta muuten tää oli siis tosi mukava oli pelata läpi ja kiva oli niinku päästä kokemaan tää niinku todella todella pitkästä aikaa. Et tota, kun Sly-peli ei koskaan ollut silleen niinku mulle mitenkään nostalgiset, vaan ne oli enemminkin vaan, mä olin enemmänkin Jack and Daxter-tyyppi kuin Sly-tyyppi. Ja enemmän Jack and Daxter-tyyppi kuin taas Ratchet-tyyppi, mutta niinku Sly Cooperit on ollut aina semmoisia, mitä mä niinku oon aina halunnut uudelleen kokea, nyt mä pääsin kokemaan tämän ensimmäisen. Ja kiitoksia teille kaikille, jotka olette hei mukana tässä ja toivottavasti hekin tekin tykkäsitte tästä yhtä paljon kuin minäkin tästä pelailusta, koska mulla oli ainakin superhauskaa. Välillä vähän ärsytti, mutta se kuuluu tähän toimenkuvaan, koska kun Sami pelaa, silloin ollaan äänekkäitä ja välillä vähän ärsyttää. Ja hei! Clockwork ei olekaan kuollut. Kyllä, Mary. Täsmälleen samaa mieltä. Oletteko muuten... But the Thievius Raccoonus isn't fully restored. You're gonna have to go back and unlock all the vaults to find the pages you're missing. There is some good news though. A friend of mine in Japan just sent me this really cool movie. And guess what? It's all about us! What? いやー、危なかった. ま、 カルマリータちゃんには悪いけど、 今回も俺様たちの勝ちだ. このデータファイルがあれば、 父ちゃんの敵が打て。What the fuck?あれはまだ俺が子供の頃だ。よく父ちゃんの膝の上で遊んでたっけ。俺様の一族は代々伝わる義賊の家系。そして受け継がれた技をまとめたのがこのラクーナの秘伝書。その洗練を極めた忍びの技。だが、誰か厳しい掟があった。義賊たるもの、名誉にかけて狙うは悪党のみ。 善人からは奪わない。ところが俺様が秘伝書を受け継ぐことになったより、突然5人のギャングがやってきた。奴らは俺を守ろうとした父ちゃんを。なんて言えないって言ってたか。あの今のところ。見つけ出してしまった。え、なるほど。うれしいって。誰も言わないみたいなスパーを。だ、だ、だ、終わった。アロートス。イントロ。もっと言ってないと思うんですけど、エリラスラ。俺様。アニメで言うよりは。え、これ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 、
町の孤児院に入った。誰に？だがここで素晴らしい仲間に出会った。メレオリアラスティ頼れる相棒ベントへ、そしてマーへ。食いしん坊でちょっとドジだが、まあ憎めない弟分さ。いいはな。仲間と一緒に俺様は父ちゃんの仇を討ち、そして秘伝書を取り返す。クーパーの名前に恥じない義賊になれるか、あかるめれっときなったにんこーれれれ、先祖の顔に泥を塗るのか。さあ俺様たちの運命はどっちだ。Tulee mieleen vähän hopeanuolin toi animointityyli tosta. Taas tottakai, koska ne on eläimiä, niin sen takia. Mutta hei! Kiitoksia oikeasti, kun olette mukana. Ja hei, nähdään taas ensi kerran. Muistakaa, se on oikein kauneena ensinnäkin. Unohin sanoa melkein sen. Mutta hei, muistakaa, pysyä kauneena. Nähdään taas ensi kerran. Ja se on moi moi!